Tervepä terve, meikäläisen nimi on Jonttuloks ja tervetuloa uuteen videopariin. Ja tää on, että toinen koronarokote tulossa, olenko valmis? No, aloitetaan video. Kyllä, olen todellakin valmis. Tätä mä olen monta kuukautta jo odottanut, että mä saisin se viimeisen annoksen. Ja niin. Odottanut niin kauan, että mä saan annoksen. Ja sit kun mä olen saanut sen viimeisen annoksen, niin sitten töihin paluu. Juu. Töihin paluu, kyllä. Odotan todella innolla mun toista koronarokoteannosta. Ja joo. Kyllä. Olen valmis. En tiedä, mitä mä toisena annoksena saan, kun ensimmäinen annos tuli AstraZeneca, niin mitä tämä toinen annos on? On AstraZeneca, en tiedä. Suomessa on lopetettu just toi Astra, niin ei se varmaan enää Astra ole, mutta kumminkin. Ai hassu, että mulle annettiin Astra, vaikka se on just kielletty antamasta. No en tiedä. Mutta olen valmis. Ottamaan sen jo. Oispa kesäkuun 9. päivä jo. Silloin mä saan sen koronarokotteen toinen annos. Joo. Mä olen nyt editoinut näitä mod-videoita. Joo. Kyllä, olen valmis hakemaan toista koronarokotetta. Juu. Se on moro.